Morjesta pöytään, meitsi on Johe ja tässä videossa jutellaan vähän tekoälystä ja koodaamisesta ja omien ohjelmien niin kuin tekemisestä. Esimerkiksi ChatGPT:n tai Geminin avulla. Ja esittelen tässä tämmöistä ohjelmaa, minkä mä oon itse tehnyt tekoälyn avulla. Ja katsotaan vähän miten tämä ohjelma toimii ja minkä takia mä oon tämän ohjelman tehnyt ja miten kauan siihen on mennyt ja niin poispäin. Yleistä höpinää. Vaikkei sua kiinnostaisi yhtään niin kuin mitkään koodaamisasiat sinänsä, niin suosittelen silti katsoa tämän videon, koska tästä voi olla sulle ihan käytännön hyötyä. Ja ylipäätään, että jos et sä ole vielä niin kuin käsittänyt tavallaan tekoälyn mahdollisuuksia just nimenomaan tämän asian suhteen, mistä mä tuun tässä videossa juttelemaan, toivottavasti tämä video avaa pikkasen ees tätä maailmaa niin kuin tekoälyn käytöstä tai tekoälyn niin kuin mahdollisuuksista. Tuleeko sulle mieleen koskaan semmosia niin kuin ideoita? Joku pieni ohjelma, mikä tekee jonkun tietyn asian sun puolesta. Tai nopeuttaa jotakin niin kuin työvaihetta esimerkiksi. No itselle tulee tämmösiä ideoita paljonkin mieleen töihin liittyen, varsinkin videoeditointiin liittyen ja tekstin käsittelyyn ja kuvien muokkaamiseen ja kaikennäköisiin niin kuin työjuttuihin liittyen. Niin kuin tulee mieleen, että ei hitto kun olisi joku tommonen lisäosa tai tämmönen pieni ohjelma, mikä nopeuttaisi jotain tiettyä työvaihetta esimerkiksi. No, nythän tää on niinku mahdollista, jos sulla on vaan niinku intoa ja vähänkään aikaa. Sä voit jutella ChatGPT:lle tai Geminille tai muille tekoälyille ja kertoa niille näistä sun niinku ideoista. Sä voit käytännössä lähteä vaan toteuttaa niitä sun ohjelmisto. Ideoita. Ja tää on ihan älyttömän siistiä mun mielestä, koska vaikka et sä niinku osais tiedäkö koodata, sulla on vaan idea päässä ja sä lähet siitä juttelemaan sitä ideasta ja tekoäly opastaa sut niinku vaihe vaiheelta tavallaan siihen lopputulosta kohti. Miten sä saat niinku tehtyä sen sun ohjelman tai lisäosan tai web-sivuille jonkun ominaisuuden tai whatever. Ja tämähän nyt on jo siis vanhaa tietoa, mutta tekoälyhän on nykyään aivan siis todella loistava koodari. Sä pystyt tekoälyn avulla luomaan hyvinkin monimutkaisia juttuja ihan todella nopeasti. Sä pystyt tekemään vaikka ja mitä niin kuin ohjelmia, pelejä, koodata web-sivuille kaikennäköisiä juttuja, selvittää aika lailla mitä tahansa koodiongelmia ja paljon muuta. Mä oon itse käyttänyt paljon niin kuin chattia ja Geminiä web-sivuhommissa apuna. Mä oon koodannut kaikennäköisiä juttuja esimerkiksi niin kuin WordPressille. Muutaman pelin oon koodannut ja sitten ratkonut niin kuin oikeasti siis tyylin tuhansia koodiongelmia, mitä nyt web-sivuhommissa aina tulee vastaan. Mä itse aloin tekemään tällaisia pieniä ohjelmia, mitä nyt tässä kohta katsotaan yhtä niistä, niin silloin kun tuli toi ChatGPT:n O1-malli, siitä se oikeastaan lähti niin kuin mulla, että siinä kohtaa mä totesin, että okei, nyt tää tekoälyn avulla koodaaminen on oikeasti semmoista, että tällä saa niin kuin jotakin oikeaa aikaan. Ja sieltä ChatGPT:n O1-versiostahan ollaan tultu jo tosi paljonkin eteenpäin. Että. Ja tosiaan mun piti tehdä tää YouTube-video jo monta kuukautta sitten, mutta se on jäänyt vähän niin kuin kaikkien muiden töiden alle. Niin. Mutta tässäpä on nyt jonkinlainen versio tästä YouTube-videosta. No anyways, takaisin Pasilaan. Mutta pidemmittä puheitta, niin voisin tässä vaikka niinku näyttää ihan käytännössä yhtä tämmöistä pientä ohjelmaa, minkä mä oon tämän ChatGPT:n ja Geminin avulla niinku tehnyt. Se on tässä. Tää on tämmönen ihan käynnistettävä niinku ohjelma. Ja tämän ohjelman tarkoitus on siis se, että mä voin tällä pienentää kuvia. Mä voin pienentää kuvien resoluutiota. Mä voin pienentää kuvien tiedostokokoa. No mä oon tehnyt tekoälyllä muitakin tämmöisiä samankaltaisia pieniä ohjelmia, mutta tässä videossa mä nyt keskityn niin kuin tähän ohjelmaan. Mulla on tässä kasa kuvia, okei. Ja suuri osa näistä kuvista vie aika paljon jopa niin kuin tilaa, eli nämä on aika isoja kuvia, eli tuokin kuva vie niin kuin 8 megatavua ja 9 megatavua, 2,5 megatavua ja niin edespäin. Esimerkiksi tämän kuvan resoluutio on niin kuin 6000 pikseliä kertaa 3300 pikseliä noin.
jos mun pitäisi näitä kuvia nyt niinku pienentää, niin normaalistihan mä oon tehnyt sen Adobe Photoshopissa esimerkiksi tai Adobe Lightroomissa. Mutta monesti kun mun pitää pienentää kuvia niinku esimerkiksi Adobe Photoshopilla, niin mulla on vähän semmoinen olo, että no eikö tähän voisi olla jotain niinku parempaa ratkaisua, että kun Photoshopikin on kuitenkin niin raskas ohjelma ja iso ohjelma aina avata, niin ei aina niinku jaksaisi tiedätkö avata Adobe Photoshopia tai Lightroomia sen takia, että mun pitää pienentää pari kuvaa. Niin sitten mä tein tosiaan tekoälyllä tämmösen oman ohjelman, millä mä voin niin kuin pienentää kuvia. Testataan tätä ohjelmaa. Eli mä laitan sinne kaikki nämä kuvat vaikka tästä. Tuosta noin. Jes, mä voin niitä tässä vaikka katella, jos haluan. Eli tämmösiä kuvia. Tässä on tämmönenkin ominaisuus tässä ohjelmassa, että näitä voi tässä katella. Mut joo, se tämän ohjelman pääpointti. Niin mä voin muuttaa tällä ohjelmalla nämä kuvatiedostot johonkin tiettyyn muotoon. Esimerkiksi tästä laitetaan WebP-muotoon. Sitten maksimitiedostokoko voisi olla vaikka 300 kilotavua. Maksimiresoluutio näillä kuvilla voisi olla vaikka tuo 1920. Ja haluanko mä jonkun niinku uuden nimen näille kuville? Niin mä voisin tähän tosiaan sitten kirjoitella, että testausta, that's it. Ja sitten mä voin tästä vaikka painaa, että lisää aikaleima, eli päivämäärä, vuosiluku. Tai sitten mä voisin tosta painaa, että lisää järjestysnumero nimeen. Painetaan vaikka siitä ja laitetaan, että tommonen muotoilu. Ja minne mä haluan nämä kuvat tallentaa. Valitaan tosta. Tehdään tänne uusi kansio. Tää voisi olla vaikka testausta, YouTube. Ei muuta kuin painetaan tuosta, että aloita optimointi. Eli nyt se optimoi mulle noita kuvia tuolla. Se pienentää niiden resoluution tuohon niin kuin maksimissaan 1920 pikseliä leveäksi. Ja se pienentää niin kuin tiedostokoon tuohon mun maksimissaan 300 kilotavuun. Ja sitten vielä muuttaa ton tiedoston muodon WebP:ksi. 17x17 kuvaa optimoitu onnistuneesti. Jes, katsotaas mitä meille kävi, eli mennään tuonne testausta YouTube-kansioon. Siellä ne on, niiden nimet on päivitetty, niin kuin näkyy, eli testausta 1, testausta 2, testausta 3. Katsotaan näiden tiedosto koko täältä. Ja koko on 291, 299. Yksikään kuvatiedosto ei ylitä sitä 300 kilotavua. Ja täältä nähdään, että tämäkin kuva on WebP-muodossa, mitä niin kuin toivoinkin. Ja näin poispäin. Tässä nyt lyhykäisyydessään niin esimerkiksi niin kuin tämän ohjelman pointti. Eli jos en mä välttämättä halua, niin mun ei ole enää pakko avata Adobe Photoshopia tai Adobe Lightroomia, jotta mä voisin pienentää kuvien resoluutiota nopeasti ja kätevästi. Tää on tämmönen pieni ohjelma, mikä tekee just sen asian, mitä mä sen niin kuin haluankin tekevän. Ja sit semmonen huomio, että tämä ohjelma on tehty sellaisella kielellä, mistä mulla ei ole tavallaan niin kuin semmoista käytännön osaamista. Eli tämä ohjelma on ohjelmoitu Python-nimisellä ohjelmointikielellä. Mulla ei ole itselläni A, aikaa, eikä B, sen suurempaa kiinnostustakaan niin kuin opetella Python-kieltä. Okay. Mutta ChatGPT suositteli, että tehdään tämä tällä Python-kielellä, että se on oikein hyvä kieli tämmöisen ohjelman tekemiseen, niin sitten mä olin silleen, että no okei, tehdään se sillä. Mutta kerroin myös chatille, että en itse osaa sitten Pythonia, että sä joudut kyllä koodaamaan niin kuin tämän ohjelman mun puolesta, ja sittenhän se on niin tehnytkin tietenkin, mutta mä oon ohjelmoinut PHP-kielellä, ja sitten osaan niin kuin HTML, CSS, jQuery ja tämmöiset perus niin kuin web-ohjelmointikielet. Mutta tosiaan Pythonista mulla ei ole niin kuin käytännön kokemusta. Mutta tämä ohjelma on tehty Pythonilla ja nyt se toimii. Ja koska tämä ohjelma on nyt tavallaan mun itse tekemä tekoälyn avulla, niin mulla on nyt esimerkiksi se mahdollisuus, että mä voin syöttää tämän koodin niin kuin takaisin vaikka ChatGPT:lle tai Geminille ja sanoa niille, että hei, mä haluaisin tähän jonkun uuden ominaisuuden tai mä haluaisin, että tämä on tietyn näköinen tai mä haluaisin tänne jonkun uuden napin tai mä voin niin kuin muokata tätä ohjelmaa ihan mihin suuntaan mä haluan. Niin toi asia on mun mielestä niinku todella siistiä. Miten kauan tämän ohjelman tekemiseen on mennyt? Tämän ohjelman semmonen
prototyypin esiversio, niin sehän valmistui jo tyyli alle tunnissa. Tai tyyli heti, kun mä aloin juttelemaan niin ChatGPT:n kanssa tästä ohjelmasta, niin sehän teki mulle jo niin kuin, tavallaan rungon tähän ohjelmaan. Ja se jo käytännössä toimi silloin niin kuin aluksi. Mutta siitä hetkestä eteenpäin, niin totta kai oon jutellut niin kuin chatille ja Geminille tästä ohjelmasta siis niin kuin tunteja tavallaan ajallisesti, että semmoinen työaika-arvio, että kuinka monta työtuntia tämän ohjelman tekemiseen on mennyt. Veikkaisin jotain, että 10 tunnista 20 tuntiin, jotain sellaista. Yes, ja tämän videon yksi iso pointti on tosiaan korostaa sitä, että mitenkä helposti sä pystyt nykyään tekoälyn avulla tekemään tämmöisiä ihan oikeita käytännön ohjelmia. Esimerkiksi just tämmöisen tietokoneella käynnistettävän pienen ohjelman, joka hoitaa jonkun tietyn työvaiheen sun puolesta ja säästää aikaa. Tai voithan sä varmaan tehdä niinku isompiakin ohjelmia, mutta itse on tehnyt siis tämmöisiä niinku tavallaan pieniä ohjelmia. Sä vaan alat juttelemaan chatille tai Geminille tai muille tekoälylle sun ideasta ja monesti siis ihan tyylin tunnin sisään, niin sä huomaat, että jaha, nytkö tää ohjelma on jo niinku prototyyppi ehkä siitä niinku valmis. Ja siitä sitten sä lähet sitä niinku kehittelemään eteenpäin. Ja jos otetaan vaikka vuosi taaksepäin ja mä muistelen vaikka ekoja tämmöisiä ohjelmistokokeiluja, mitä mä tein siis ihan huvikseen, niin se fiilis on oikeasti aika kova, kun sä huomaat, että nytkö tää ohjelma jo niinku toimii tässä koneella ja sitten tää tekee sen asian, mitä mä sen niinku haluankin tekevän. Ihan sama mitä se on. Mutta kuitenkin totta kai näitten ohjelmien kehittelyn kanssa tulee siis ongelmia eteen ja tosi paljon erilaisia ongelmia, mutta ihan samalla tapana siitä niin kuin selviää samalla tavalla juttelemalla siis chatille tai Geminille tai Cloudille tai whatever. Niiltä saa aina niin kuin vastauksia, että kyllä ne siitä ne ongelmat selviää. Kunhan vaan jaksaa niin kuin testata ja säätää. Mut joo, tämmösten hommien tekemiseen, jos siihen meni ennen niinku päiviä ja viikkoja ja kuukausia, niin nyt siihen menee niinku tunteja. Ja joskus jopa niinku ihan muutamassa minuutissa sä saat jotakin aikaa. Ja siis enhän mäkään ole mikään ohjelmistokehittäjä, siis varsinaisesti. Mä vaan tykkään testailla asioita ja kokeilla jotain uutta. Ja mähän on siis niinku videotekijä, yrittäjä, kuvaaja, leikkaaja. Et enhän mä koskaan tämmösiä ohjelmia tekisi, jos niin kuin ei olisi tekoälyä, että enhän mä osaisi tehdä tämmöisiä ohjelmia, ihan suoraan sanottuna. Mutta jos sulla on siis joku idea, niin suosittelen kokeilemaan tämmöistä ihan vaikka huvikseen. Parhaimmassa tapauksessa niin tää säästää sulta niin kuin työaikaa sitten lopulta, tavallaan se sun joku ohjelma, minkä sä teet vaikka tän tekoälyn avulla. Jos haluatte, että mä teen niin kuin ihan käytännön tutoriaalin, että miten tällaisia ohjelmia tehdään, niin pistä kommenttia. Ehkä semmonen tutoriaali tipahtaa sitten jossain kohtaa YouTube-kanavalle. Tämmöisestä asiasta halusin vain jutella. Muista pistää tykkäystä tälle videolle. Jätä mulle jotain kommenttia. Jes, kiitos tosi paljon kattomisesta. Meitsi on Johe. Ja nähdäänpäs seuraavassa videossa. Skadam!